Morjesta, mä oon Miika ja tässä on mun BMW korimalliltaan E92 M3. Autossa on 4-litrainen V8 moottori, vapaasti hengittävä, mutta nyt me tehdään siihen muutos ja laitetaan sinne mekaaninen ajo. Miksi sä haluaisit tää auto? Jossain vaiheessa syttyi kipinä sitten näihin M-sarjalaisiin autoihin ja ensin mä kattelin E46 M3 ja sitten mä päätin, että kyllä se saa olla se 92, että siinä on se V8 moottori, että se on niin hieno juttu. Semmoisen mä haluan. Nyt mä oon siellä 4 vuotta ajellut ja nyt ruvetaan tekemään vähän suurempia muutoksia. Elikkä mitäs muutosta tähän ollaan tekemässä nyt? Eli tähän on tulossa ESS Tuningin valmistama remmiahtisarja, joka tuottaa 0,5 baaria ahtoja. Ja tehon lisäys on optimaaliolosuhteissa ajettuna 98 plus bensalla ja pienellä hihnapyörällä 55% tehon lisäystä. Eli todennäköisesti niin pyöritään 6,5 hevosvoiman paikkeilla niin tehossa, mitä moottorista saadaan. Takarenkaalta nyt yritetään päästä 5,5–600 väliin. Mitäs sit kun tämmönen remmi nyt tähän tulee ja noin hurja teholisäys, niin tarvitseeko tässä mitään vahvistaa, kytkimiä, alakertaa, mitään vai onko se ihan polttoaine? Eli ihan käytännössä polton ainut mitä ollaan niin vahvistettu nyt voimansiirrossa niin on uusi kytkin. Siellä on Spekin 2-levyinen kytkin, joka kestää noin 1250 Nm. Pienenä lisäyksenä siihen tulee vielä RTD:n short shifter. Miten sä sanoisit, onko tää ollut luotettava auto sulle? No kyllähän aika paljon kieltämättä on ollut huoltamista ja korjaamista, mutta se liittyy näihin, että ei millään tavalla voi odottaakaan, että huolettomia kilometrejä aina. Että jos ajetaan ja rääkätään, niin sit sitä myös huolletaan ihan samalla. Messi, jos tästä näkyy jotenkin. Elikkä mä tulin nyt tänne näin kuvaamaan tätä viikonlopuksi tätä hommaa. Tää on nyt ensimmäinen tämmönen video multa, mikä on niinku tämmönen vähän dokumenttimainen. Ja mä oon tosi pitkä odottanut, kun pääsen tekemään tätä, että on tosi siistinyt sit mullekin, että vihdoinkin pääsee toteuttaa tän. Ja toivottavasti tekin tykkäätte siellä ruudun toisen puolella. Niin. Tästä tyylistä, mikä tämmöisissä rakennusvideoissa tulee sit mulla olemaan, että ei varmasti tule jäämään viimeiseksi prokkisautoksi, mitä mä tuun kuvaamaan täällä Suomessa, että pistäkää vaan viestiä ja ilmatteeksi mä nyt näitä hommia tässä lähellä teen, mutta tietenkin jos halutaan, että kauemmasta tulee, niin kyllä pitää matkat ja tämmöiset sit ainakin niinku maksaa mun puolesta, että kyllä tuu ilomielin sit niinku kuvaamaan tämmöisiä hommia, mutta niin, pidemmittä puhetta eiköhän ruvetaan hommiin. Ruvetaan hommiin. Nonni, helvetin. Hyvä, kiitos lähtee. ESS Tuning on hyvän näköinen. Kyllä siitä aika häiriön näköinen tulee. Hyvän näköinen bloweri. Onhan se siisti. On se hito siisti. Joo. Mihin se tulee? Niin joo, siellä on yksinäinen vielä tuolla joo. Mutta mitä sä siis teet? kiristelen näitä tai laittelen paikoille ja remmiahtimen jalkaan. Joo. Tää on kyllä kunnon CD-sen sponssi. Nää on hyvin tai silleen nää kestää kohtuu hyvin touhuta näitä. Siis nää on oikeesti tosi, niinku mitä ite kokeillut, niin ihan saakeli vielä päälle. Vielä. Nämähän on Turussa sen kaikki nää retyt.
Minne? Tonne taakse. Ja miten vitussa toikin? Eri kokoinen pytty. Ei se välttämättä. Juu. Häh? Vittu, tää olikin 10 sylinterisellä. Perkele. Voi vittu, V10. Tässä alustan pitäisi. Tommi, Niin sillä on ostohousut joo. jalassa. Mitä vitsi? Mitä sä laitat sinne? Silikoni? Joo. Joo. Silleen, että se vähän luistaisi. Niin. Siitä ei pääse mihinkään. Katsotaan miten nyt liikkuu. Tipahtaako paikalle hyvin? Ei se saatana niin. Eikö? Ei, mutta ei se mekkä sen. Tuo on niin vitun korkea tuo huuli. Niin kuinka korkea? No, ei. Mä haluun nähdä se. Kyllä se sinne menee sen verran, miten se kuuluu. Kyllä se taitaa olla siinä. Eikä nätissä siis ainakin jämähti tuolla. Koska siis täällä se on niinku hyvin. Niinku tässä esimerkiksi. Mut se, että onks niinku täällä. Tuossa on ihan sama kuin vakiolossa imusarjassa, että se pitää ekana tuolta takaa niin painaa se just tolleen tossa päällä. Tosi. Se vaan plumpsauttaa paikalle. Onks se sieltä joka? Onks tossa toi... Se on tossa reunalla nyt. Ei kun ei. Tää on taas irti. Tää... Voittakaa yhtä aikaa niin molemmat niin sieltä ihan perät just tolleen. Ja sitten edestä. Vittu kun tää vähän kliottaa korkea. No niin, Ohoi! Noniin. Se on siinä. Se on siinä. Liina. Ai että! Liina. No. Tuskin sitä tarvitsee kauhean usein Ei toivon. vaihtaa sieltä tai avata. Toivottavasti ei tarvis ikinä ajaa. Niin. Nyt kun sanoin, niin... Älä viitti. Kyllä tästä hyvä tulee. Vitu, ei mitään. Tässä ihmetellään ja tehdään unelmaa. Ei mitään ihmeellistä. Noin! Ei. Ei se mitään. Tää on jotakin puhtaamman näköistä asetta. Niin mäkin sanon, että tää on puhdas, mutta no, täällä on kyllä bensaa roiskunut joka puolella, niin se on puhdas. Aina nyt saadaan turbohommiin, niin vittu aina öljyt lattialla. Ja... Niin on herra työjohtaja. Ei se Morjesta. huono. Niin. Työjohtaja rupes nukkuun saada. Niin. Väliin kuolemaan jaksaa taas. Parin kuvan takia se meni tonne noin ja sitten sanoi, että eiköhän taas levätä. Täytyy laittaa tuolle. Mitä sä teit siellä oikeesti siis? Laita ilman putsariin paikoin. Buffetteekaan yksi tulee ja laadittu sähkökäytössä minikanin kanssa. Nyt tuli toi paskaa silmistä. Se silloin jo vähän niin oikeesti Oi voi. muutaman putterin päästä. Niin puhe oli nyt siitä. Mä kuvasin äsken päin vittua kaiken, ei se haittaa. Niin me ollaan tehtykin koko ilta, ettei sille ole mitään väliä. Niin ei tässä nyt enää niin. Nimenomaan. Joo. Kyllä. YouTubesta kun haluaa mainosrahat, niin aika vähällä jää, kun on pelkkää kirailua koko show. Jos nyt aletaan puhumaan niinku valmistumisesta, niin mitäs tästä nyt puuttuu? Välijäähy kiinni alas, letkut siihen. Lisävesipumppu, nesteet sisälle. Joo. Mitäs tuossa pöydällä on? Loput letkut. Niin. Ei Siinä tässä se. nyt niinku loppujen lopuksi enää niinku... No tässä ei oikeesti ole paljon hommaa enää. Me ollaan niinku voiton Ehkä puolella. pari tuntia, niin tää vois käydä jo Niin mieti. hyvältä säkä. Siis eihän tää ole homma eikä mikään. Laita se kiinni, mä rupean tekemään jotain tuottavaa. No mitä vittu, eihän sitä vai leikkasitko sä sitä? Mä olin varmaan jotain lukenut muuta. Miika on pikku kännissä laskenut. Eihän sulla on äänet päällä. On. Ei vittu, kun tuliko sinne se mun härski kommentti? Ei, mä en tiedä. Menee kun mätään muu. En mä sitä, nyt se kuuluu ainakin. Niin, jos ei äsken vielä, niin... Niin nyt viimeistään. Joo. Tähän on Hyvä tää on. Eikä se niin tärkeää oo kyllä. Kuos ei mistään vuoda. Tuskinpa vuotaa. Nyt kun sanoit, niin... letkut irti sieltä, mistä Ja se nyt se on. vuotaa. Löytyy lukko, nyt se vuotaa aivan Nyt se varmasti vuotaa. jostain. Niinku mitään ymmärrystä näistä. Vihdoinkin alkaa näyttämään hei niinku... Tää on niinku forced... Mut sit se on myös Mikä vittu se on? Forced induction.
Kaan. Jos se vielä sanoo, että niin suuri osa Taisi pitänyt tehtaat tulla tällaisena. Ei ollut mitään remiaatit tuolla, tai ei mitään vastaavaa, Niin. vaan niillä on just se... Ja Tuli asairaan hyvä. Ja turvallista. Joo, tuli. hei, minkäs kokonen tää bultti on? Mitäs uskot, veikkaat? Sehän sä laitoit sen sinne kiinni. Ei tarviskaan. Se riittää, että siitä on... Taas ja tippunen mutteri. Melkein sanoisin, että ehkä fiksuin olisi ei ole semmoinen kunnon pilli. Joo, eli kello on nyt sitten 12:12, ei mikään järkyttävä pitkä vuoro tähän tulos, mutta päädytty lopettanut tähän tänään hyvissä ajoin, ettei tuu tehty mitään tyhmää väsymyksen takia. Huomenna jatketaan sitten, niin katsellaan lisää silloin. Noniin, eli päivä 2 alkoi just. Kello on 12:30, voitte olla vähän enemmän ja päästään takaisin tekemisen touhuun, niin katsotaan, jos saadaan tänään vaikka auto käynnistymään. Vittu, jotenkin vähän tuntuu hullun paljolta tää. Niin toi kiristys. Ei, kun tuntuu, että täällä on vitusti enemmän momenttia, mitä niinku... Normaalisti. Niin, 30 newtonia olisi naksahtanut jo monesti. Noniin, se joo. on kiinni. Niin. Tossa on vittu jotain häiriötä. Niin. No se on momentissa. Kyllä se on kiinni. Kun naksahti heti. No vittu, sit on nääkin momentissa saatana, kun ne on vedetty ton kanssa, vittu. Tum, ja vartti takaisin. Ei se päästä. Parhain. Ei se. Voi olla mara. Jos se nyt tulisi tuomaan takaisin noin torkseen. Onko se kiinni siellä vai? Oh. Se on häneessä. Sitten. Sitten Se vaan. ois niinku oikeesti siellä pystyt lyömään. Noniin. Käy. Joo. Ja paino. Joo. Ei vuoda missään. Otataan vaan nää niinku ylhäällä. Kuuluuko ne olla tolleen? No niin, Miika, anna laulaa.
pitää. Takas, joo, just noin. Takas sitä reunakosta, mitä päätyy. Niin. Vielä vaan. No, nyt tää on aika hyvä. Vedä vähän täältä päin vielä. Katsotaan mitä nyt tapahtuu. Se pohjapanssari piti kans kattoo, että se on yläpuolella, mitä se ei nyt todellakaan ole. Lasken niinku... Nyt se nimittäin nyt sieltä nimittäin mistään kiinni tää päin. Tuossa suhtimien. Mit? On toi kyllä eri, kun siellä on välijäädytin. Siinä se vähän ottaa, ei mitään ihmeellistä. Jumalauta! Ja siellä on kato noi pärrät, kun pitää ääntä renkaissa. Ihan normaalisti se toimii niin. Kyllä se ihan tuntuu toimivan. Ja se paukkuu, se on vitun kivaa. Herkkä se kaasu se on. Joo, eli 3. päivä nyt, eli perjantaina tuli, eli sunnuntoipäivä elettiin vähän aikaa sitten, eilen saatiin auto kuntoon silloin illalla ja kuvattiin ne parit ensireaktiopätkät Viikan kanssa auton sisältä ja pari ohituspätkää, mutta niin, nyt tullaan pesee auto kunnolla ja otetaan vielä parit kuvat jossain hienossa mestassa ja karataan, laitetaan joku pikku sinematikki vielä tähän pätkään ennen sitten viimeistä haastattelua Miikan kanssa, että miten tämä projekti meni hänen mielestään, että miltä nyt tuntuu, mutta kyllä hänestä näkee, että aika onnellista jätkää, että kyllähän tämä auto muuttui ihan täysin. Se on aika makea, siellä on niinku, no niin, remitehtävä on se, että se niinku pitää tuon auton luonteen normaalina, että siellä on nyt vaan, no siellä on ainakin 200 heppaa enemmän kuin mitä on ollut ennen, niin kyllä se huomaa, kyllä se siellä ylhäällä siellä punarajalla, niin kyllä se niin perkeleesti vetää, mutta hieno laitos on. Jatketaan tästä.
projekti on nyt sitten tullut loppuun. Kyllä. Niin. 3 päivää tästä meni. Kyllä. Plus sitten torstai sitten. Torstaina oli jo pieniä alkuvalmistelua, pieniä purkutöitä ja suhtumien vaihtoa sen sellaista. Mutta tässä nyt ollaan eilen illalla käyty ajelemassa ja kokeilemassa ja tänäänkin ollaan pientä lenkkiä käyty heittämässä ennen kuin tultiin tähän ja niin, kaikki toimii ja en usko, että äijäkään kauan voisi olla mitenkään onnellisempi, että onhan toi nyt aika makea. Uskaltaako tosta sanoa, että toi saattaa olla kyllä ensimmäinen ja ainut tällä ESG1-sarjalla oleva Suomessa. Kyllä varmaan. Kyllä joo, todennäköisesti. Millainen toi oli sun mielestä toi asentaminen? Oliko vaikeaa? Oliko yksi mutkia matkaa? No oikeastaan aika helppo. Oli hyvät ohjeet. Totta kai pieniä rakenteellisia muutoksia joutui tekemään, että saatiin joitain asioita tehtyä sitten helpommin, mutta aika pitkälti mutkitta saatiin kaikki osat paikoilleen ja kaikki toimimaan. Et ei ollut mitään vääntämistä ja kääntämistä ja taistelua. Oikeastaan helppoja. Niin poispäin. Kiitos. Eikä siinä niinku mitään selatti ihmeellisempää, että Prokkis on nyt tullut niinku... Tai no siis remmiahtimen laittaminen on tullut tiensä päähän, että kyllä tähän autoon tulee vielä tekee vaikka mitä, että tuonne tulee kaaret sisällä ja mitä kaikkea, että tästä tulee kunnon tommonen ratavehje niin sanotusti katukäyttö, että kyllä tässä vielä hommaa riittää, että katsotaan jos tullaan niinku sitten niitäkin hommia kuvaamaan, ei sitä koskaan tiedä, että jos saataisiin tälle sarjalle jatkoa, olisi sekin siistiä, eikä varmaan mitään mahdotonta olisi. Ei. Mahdotonta hommaa, niin. Eikä siinä muuta. Toivottavasti te tykkäsitte tästä. Mä en nyt tiedä tuleeko tästä monta videoa, onko 1 tai 2, mä näin sit kun mä editoin, mutta kumminkin on se sit part 1 tai part 2 tämä, niin toivottavasti tykkäsitte tästä pikku rakennussarjasta ja pistäkää peukkuu sinne ja jakakaa tätä videoa, että muutkin ihmiset pääsee näkemään tän ja saisi vähän näkyvyyttä siellä tubekin puolella näistä hommista. Kyllä tässä nyt menee omaa aikansa, kun tää tarvii vielä editoida ja kaikki. Kyllä tähän niin ihan hommakin menee joku tämmösiä alkaa tekemään, mutta niin. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Muistakaa tykätä videosta ja jakaa sitä ja tilata kanava. Se on moro! Every child, every brother is caught in the crossfire. Crossfire.